kapuksi kirjoitit vielä PS. Muistele mua, muista myös... Mulla on ihan juu... Oh! Mä yritän pitää sua hengissä, herra! Miksi sä ulttaat muuhun? Jumonen... Miksi sä ulttaat muuhun? Näin 26 sekuntia, ei niin paha. Vau, onpas tuo Soldier hyvä. Jaaniks, 26 sekkaa ei oo paha. Joo, Jaaniks, mitä veikkaat saadaan, mistä se päätyy? Joo. Yksi tärkeä, kaksi tärkeä. Me saatiin se! Miks tää kamerakulma on aina joku perseessä? Roope, otas poketti. Ota poketti. Mersi. Meillä on mersi. Ota mersi! Meillä on mersi. Meillä on mersi! Ota mersi! Mä kuulen, että sanot, että meillä ei oo mersi. Tai niin. Mitä vittua sä meinaat? Mersi menee karkuun. Ja potkaa mersi. Piipaapi! Vittu piipaapi. Minuutti 15 aikaa. Mä yritän saada nanomea kiinni. Kohta! Laita se! Laita se! Helppo! Tossa! Noni! 2 sekuntia jää aikaa! Miten mä... 55 tappoa ja 51 tappoa Junker Queenillä. Se on vaan bait, ne annetaan vähän tasotus silleen. Hiili! Hiili! Vittu hiili, kaveri on keskellä kaikkea, kun 50 poroita. Mersi vitun lobi. Mersi kuoli. Maara puolet, Maaralla on! Käyttiks molemmat bastionit, jos tultit? Ei vittu, se lähti pois pojille! Mä vedin sen. Tää oli ihan 62 tappoa! Tää oli se vitun Ilari saatana. Bet? Hei! Miten tankilla on 4 kuolemaa? Mihin meidän bastion lähti? Joku hullu pailoni. Meidän bastioni on tää vasemmalla! Mä nään! Mutta kun sä oot piilossa! Riiva lopi. Jos! Ai niin, mutta tässä on vielä 30 sekuntia jäljellä. Jes! Heitä vielä loppu. Mersi nostaa! Mersi hei! Moira lobi. Ai ei oo lobi. Moira lobi! Moira! Mä oon tankin. Sulta tultaa selkä! Solttu lobi, ykönen, hyvä. Mä hoidin tankin. Jes. Jaa, mitä me hoitettiin? Kaverilla on 30 tappua enemmän kuin teillä. 4 000 enemmän damage. Ota mersi! Häh? Poketti! Mitä? Sä just sanoit, että ota mersi. Niin. Poketti! Se on niin? Se. Niin? Mikä mä olen? Mitä vittu? Pitää klippata. Jaaniksen. Mitä helvettiä? No raiskas mun trappu käytävässä. Sitä voisi olla joku hyvä biisi muuta. Nää toi olisi hyvä vittu mun aakkosvideo. R on... No raiskas mun trappu käytävässä. Joo vittu, Mersi ja Lucio, molemmat on täällä vitun spavnilla tappamassa mua. Sinne ottaa mua täällä koko ajan. Ei vittu! Mä käytän mun ainuinen näihin kahteen vitun peille. Ne jäät hiipäkään mun ruumiin päälle. Kuole! Mitä se ei kuole? Oliko sinne Mersi hiilaamassa sitä vai mitä helvetti? Ei vittu! Kammo! Ei! Ei se kuollu siihen ainuun, niin vittu! Se käytti ultiin! Se käytti vittu se ulti. No, mä tipuin mapin! Ei! Miten mä en oo suhuun? Kiriko tuli auttamaan sitä. Mä kuolen tälle! Mä vaan näin se vittu Kirikan tää. Ei vittu, se ottaa mua täällä.
Mitä mä oon tehnyt sulle? Murrasiks mä sun perheen? Mitä mä oon tehnyt sulle? Miks ne targettaa sua? Me tapaillaan kirkon kautta ja meidän tokalla spawnilla vielä. Tai ei. Mä saan... Kiitti Joonis, kun osallistut. No, mun faija sanoi Joonis tänään mun puhelimessa, että sun pitää hankkia Tinderi. Miks? Vittu se Joonan pitää hankkia Tinderi. Puhuttiin siis vaan säästöjä. Vittu aika poutonen sää, mut... Onks muuta sille poutasen Joonalle tykkäistä? Ja hullu Ana nukutus sinne ylös, roskakuski. Ime sitä varvasta. Eiku älä oikeesti, kun se on varmaan joku kymmenen. Käytä sojena, jotaks taivuta. Käytä sojena, ja sille perä ympyrä. Ja nukutin se. Ehkä mä annan tolle meidän isolle mustalle mielen Ana. Selkä. Vittu! Mä yritän antaa tolle tankille nanoa, mutta kun se vittu on toi satana iso musta mies oi. Se nimi on iso musta mies! On satana miekkä formulakis Arttu Vispari. Mä rakastan sitä artistia. Mulla on Stigmirelta vilpiä Arttu Vispari. Ne on okay, varmasti. Mun lukihäiriö iski. Mun kotikylässä on melutaan joka yö. Onks tää paha, että mä luin sen oikein? Että niinku mä luin... Onks tää paha, että mä luin ton niin, että mä ymmärsin se? Okei, nyt on Overwatchiskin saatu apina, mode. Ei jumalauta, mä oikein... Mä luin ton oikein, mä luulen, että se oli kirjoitettu oikein. Ei vittu, kun... Mun kotikylässä on melutaan joka yö. Mä... Ora Tracer! No niin. Ei väärä! Aloitit sä emottaa! Ups. Hups! Razeri takana. Persikka! Anni jopa, hyppää sieltä! Itse niska. Ei Ristos. 3:15. Ei ihan saatu parempaa aikaa. Meilläkin parempi. Lähellä. No, lähellä kumminkin. 8:15. Tää grindi alkaa tää. Jumu kärre. Se on let him cook. Se sai 7 kertaa enemmän tappoja tällä kierroksella kuin viime. No nyt teleportataan heti sinne ylös. Vidalo. Sigma enää siinä pointilla. Joo, kyllä sen saatte. Mä otan Lucion meidän, että nopeeta. Cassidy nopeeta. Mauka tulee pointille, Mauka! Mulla on ulti, Äijät! Mä tein sen! 16! Oh my god! Äijät, mulla on vielä enemmän tappoja kuin Jumul! Ei, mä menin jokin bastioniin, ei herra Juma! Kirinko lopi. Se tappaa mut! Mauka! Joo, Gigi! Kikki! Lucio lopi. Nice. Meidän kalko vettää elämäni Zenjatta peliä. Joo, mä yritän tappaa jonkun tän backlancer. Kirikko lovi jäi. Zarya. Kaks lovi ja Reaperin lovi. Kirikko lovi. Zarya suli. Lucio. Vittu! Jes, mä saatiin tapettua ne kaikki ennen kuin Lucio ultas. Mullakin on ulti ihan just niinku valmista sitellä. Pointti Moira. Reaperi. Zarya lovi. Vittu mulla ei. Valloton pelasi. Kiriko pommi, Kiriko kuoli. Lucio jäi. Mä menen playoff the gamein vielä. Bastion low ash ampu, mut... Bastion on yksi nyrkki. Noni. Ei vittu, ne sain vallottuma. Mä otan Lucion nyt, mä tuun takas. Mulla on ulti, odota vallata mua. Joo, mä odotan. Lucio lobi. Ana kuolee. Mä kuolen. Mut. Jumu, sä redemptiot itses. Tästä näipä. No joo, ihan vitusti. Tää vittu ashi tuli tää. Oh, Bastion low. Mä oon Ramatrankaan, niin mä en voi mitään. Tapoin kaks! Niin, siinä on vaan Ramatra ja Ana enää. Varokaa Luciota, Lucio varmaan tulee sitten sieltä.
Vitu jees, mä saisin just nakattua siihen, niin et sä ja redemption, ja redemption! Vähän unessa vaan. Ja play of the game! Come on! Ota tää! Yeah. Miks se tää on? Hieno. Miks se oli tää? Vittu, kaikki